Eikö se käynyt ulkona jo? Ei. Ei se varmaan vielä ollut. Eikä se nyt ole. 3. Nyt mä vähän myöhästyin. Ei se näköjään haittaa. Ai. Tulee AVR. Nyt vissiin. Pysäytetään. Ja laitetaan ne. Kääntyy. Nyt se on meidän strategia, meidän tarvitsee muuttaa sitä. Taas päädyttiin tähän. Ei välttämättä. Kyllä on vähän pahalta, että erotuomari sanoo sit, koska Riittää. Jatketaan. Valmiinanne, paikoillanne. joka lähetys on erilainen. Mulla on kyllä lähtee vähän aikaa. Ai, älä mene sinne! Oi. Tarvitsisi tajuta nousta takaisin, tai niin kääntyä takaisin. Aina yhtä huono toi. Erotuomari sitten. Joo. Ootas nyt. Ei, koko ajan liikutaan. Juu. Eikö 3 minuuttia ollut maksimi? Joo, on tätä aikaa vielä. Ja on tässäkin, jos ei etene mihinkään. Kyllä aika lähellä reunaa mennään. Pysäytetään. Ottaaks me meidän läpät muuten yhtään? Kyllä vähän. Tiukka toi on toi teidän puskuri, se on vähän. Se on meidän ainoa vahvuus. Mä luulen, että heikkous on teidän ainoa vahvuus. Paikoillenne valmiit. Mihin sä lähit? Hetkinen. Ihan oikeaan suuntaan. Mitä? Ei. Minne se nyt menee? Ei sitä vittua. Ei. Teillä on hiukan pidempi viive. Niin on. Ai, älä sinne. No niin, toi alusta tekee kiusaa. Ihan selvä. Mitä se tekee? Kyllä se alusta sitäkin näköjään Niin häiritsee. häirittää. Nyt tuntuu, että siinä tuli joku hermohäiriö. Eikö se pyörän kumi irtos vai? Harmi. Nyt kun meidän robotti vaan älyys jostain. Sen takia se ei liiku. Joo. On. No 3 minuuttia aikaa. No, mä nyt toivon, että teidän robotti ei löydä tota siihen, kun se 3 minuuttia tulee Ei, täyteen. näitä löydä. Kukaan ei saa pisteitä. Toi on ihan surkeeta alusta. Se heijastaa jatkuvasti. Nyt se menee varmaan itseään. Mitä se tekee se teidän robotti? No kun se näyttää valkoista joka puolella. Ei mulla ei ole kyllä mitään muuta pelastus kuin toivoa, että Kyllä se on lähtenyt joku piuha irti. kyllä se nyt näyttää ihan randomilta se toivoa. No nyt se on niin lähellä reunaa sit taas, että yrittää kääntyä. Ota. Se voittaa sille. Pikkuhiljaa se menee tonne yli. Ei jumalauta. Ei. Ai. Siinä se oli. Tai jalat sit hiukan kauan. Kyllä se vieläkin näkee ihan. Vielä se on sisällä, koska se riittää. Se kävi jo ulkona. Mikä on ulkona? Se nyt ainakin aika ulkona. Me ollaan käytetty vaan kouluaikaa läpi olla just. En mäkään käyttää koko aikaa. Niin varmaan. Tää perkele alustaa tuli paikalla. Ei. Ei vittu! Se oli ulkona, se oli siinä.